Aamu on alkanut Viukarissa taas jälleen. Taitaa perjantai-päivä olla, jos se nyt ihan on päivistä mennyt sekaisin. Ja tänään suunnistellaan sitten Matilan virralle. Tästä oli se 10 mailia. Pohjoistuulia näyttäisi olevan. Eli jos nyt hyvin käy, niin päästään jopa purjeilla eteenpäin. Eilen illalla sain tehtyä viimeisenä projektina tosiaan ton meidän ankkurivalon. Se on ollut liitintä vailla. Eli ankkurivalo ja moottoriajovalo, niin ne toimii samalla liittimellä tuolla kannessa ja sitten vaan vaihdetaan piuha tuosta mastosta, mikä tulee, niin sitten toimii se systeemi. Näin keskikesällähän sillä ankkurivalolla nyt ei sinänsä juuri tee mitään, koska sen verran valo saa, niin näkyy kyllä varmasti vene muutenkin. Mutta kun vähän hämärtyy, tästä mennään heinäkuun puolelle reilusti, niin, tai pari viikkoakin, niin rupeaa yöt jo olemaan vähän pimeämpiä. Mutta joo, tuolla ukolla on magneettikalastusta käynnissä, jätti aikaisemmalla käynnillä jikin tonne pohjaan, niin sitä se sieltä nyt petsästelee. Ei kun anteeksi, lippahan se oli. Katsotaan, taipuuko meidän kaasugrilli savustimeksi. Laitetaan lettäpurua vähän tonne pohjalle. Ja jos se siitä ottaisi sen verran lämpöä, että se sieltä vähän kärryäisi, niin saadaan vähän savunmakuakin tähän hommaan. Sitähän voi sitten jalostaa melkein mihin vaan. Anteeksi rätinästä taustalla. Mikin liitin on huonosti tai likainen. Niin, matka jatkuu Viukarista kohti Matilan virtaa. Sen verran näyttäisi olevan kevyttä tuulta, mutta katsotaan mitenkä käy purjehtimisen kanssa. Niinhän siinä taas kävi, että tuuliennusteet ei ihan pitänyt paikkaansa suunnan perusteella. Paria metriä sekunnissa tuultahan se nyt tähän kohtaan näytteli, mutta ja nythän sitä tuleekin tuollaisina henkäyksinä. Seisoatko tuossa nyt sitten pläkässä hetken aikaa aina ja odotellaan, että sitä tulee. Mennään nyt moottorilla, kun kerran moottorilla on menty tässä muuta. Tää asia, että nyt veneellä saadaan viettää aikaa. Sitä sitten päästään loppusuora kumminkin purjehtimaan. Ainakin puoli mailia. Katsotaan mitenkä tuuliolosuhteet meitä halventaa. Eli solmua vauhtia. Ja suoraan mennään sinne minne pitääkin. Optimaalinen purjehduskeli siis. Niin siinä kävi, että edellinen tuulenpuuska, niin se kantoi meitä sen ehkä puoli mailia. Vähän aikaa moottoroitiin, onneksi saatiin tähän just Matilan virran edustalle tällainen teatterituuli taas, niin voidaan näyttää paremmalta kanssaveneilijöiden keskuudessa, kun päästään oikeasti purjeillakin johonkin suuntaan. Ja katsotaan, kuoleeko tääkin justiinsa tuohon. Mutta siinähän on sitten hyvä kohta polttaa purjeet, ihan niin kuin se olisi suunniteltu juttu. Kohta Matilan virralle pizzalle. Saatiin tolppa pystyy hyvässä puhurissa. Niin ajateltiin, että eihän tästä nyt oikeastaan voida lähteä yhtään sen ihmeellisemmin mihinkään. Että odotellaan ainakin, että
tää puhuri laantuu. Ja ehkäpä vietämme tässä yön. Lähdetään aamulla kohti Äänekoskea. Huomenia Matilanvirralta. Oli ensimmäinen vähän märempi yö ja ukkosrintamia meni tosta meidän eteläpuolelta ja vettäkin tuli ihan lahjakkaasti. Onneksi illalla viriteltiin tarppi tohon kulkuväylän päälle ja puomin päältä, niin se suojasi suurimmalta sateelta ja saatiin hyttysverkko ovi pidettyä pystyssä. Ei mitään. Nyt ensimmäistä kertaa oltiin siinä tilanteessa myös, että kameran akut oli tyhjät, eli sehän tarkoittaa myös sitten varmaankin sitä, että reissu rupeaa olemaan vetelemään viimeisiään. Lähdetään tästä Matilanvirralta kohteena Äänekoski. Tästähän nyt muistaakseni oli alle 15 mailia. En nyt ihan tarkkaa lukemaan muista äkkiseltään, mutta tänään reissun päätöspäivä. Vähän tällaisissa pilvisemmissä keleissä ja tänään nyt pitäisi olla myötä kautta sivutuulta. Niin päästään ehkä järkevästi. Lähdetään tuolla fokalla menemään ja katsotaan sitten, nostetaanko iso siihen kaveriksi. Miltä näyttää. Ei muuta kuin köydet irti. No niin, köydet on irrotettu Matilasta ja puksutellaan vähän aikaa koneella ja katsellaan mitä tuuliolosuhteet sanoo. Nyt näyttää vastatuulta. Yllättäen. Ootellaan hetki. No niin, fokka saatu ylös ja 3,5-4 solmua mennään. Eikä ihan sopivan lepponen matkavauhti tässä meidän porukassa. Eli suurin piirtein samoja sitä 4 solmua putputellaan moottorillakin, että ei nyt paljostikaan hävitä siihen. Mutta onhan tää nyt paljon nautinnollisempaa, kun ei ole pörinää korvan vieressä ja niin edespäin. Positiivisena puolena myös se, että päästään juuri menemään sinne, minne halutaan, eli ei tarvi vetää siksakkia. Matka jatkuu. Seuraajat on saattanut huomata, että ei olla kovinkaan aktiivisia liputtajia, mutta tänä kesänä ensimmäisen kerran on nyt lippu salossa. Veneessä siis. Osa syynä siihen, että toi lipputangon paikka on tossa sopivasti keskellä. Jos tarvii aurinkopaneelia pudotella alaspäin, niin ei onnistu. Haittaa perämoottorille kurkottelua, mitä joutuu yllättävän usein tekemään vieläkin. Ja muutenhan siitä nyt ei sinänsä haittaa ole, mutta siinä ne suurimmat haitat. Tarkoituksena on ollut, että laitetaan se tonne jommalle kummalle sivulle tai sitten tonne mastoon lippunaruun hommataan sellainen pienempi Suomen lippu, niin se toimisi ehkä paremmin tässä meidän tarkoituksessa. Mutta nyt on lippu siellä. Tuonne suuntaan pitäisi sitä mennä. Katellaan tuossa lähempänä, että näkyykö siellä muita purjeveneitä, kun keiteleregatta on lähtenyt tänne pohjoisen suuntaan tuossa aamu 9, eli 2,5 tuntia sitten. Ja niin parhaat veneet nyt voi jo tuossa kohdassa kohta olla, niin ei satuta samaa aikaa, kun sieltä pitää vastatuuleen oletettavasti tulla. Meillä myötä kautta sivutuulia edelleen. Sieltä ensimmäinen vene tuleekin. Tästä voi tulla kattoa, tästä kuivalta.
niin saatiin ehkä kisailijat ohitettua tai väistettyä ilman, että jälkipuintia syntyy. Päästään myötätuulessa hienosti 4,3 ja 4,4 solmua tällä hetkellä myötätuulessa Äänekoskelle. Aution selkä tuossa meidän takana ja kohta ollaan Rekolahden kohdalla, eli semmonen 3 mailia jäljellä maaliin, eli kotisatamaan. Ollut ihan mukava reissu sen puitteissa, että vaikkei nyt tuuliolosuhteet ole ihan optimaalisia ollutkaan, että perinteisesti moottoroitu jonkun verran, mutta on ollut säät siitä hyviä, että aurinko ja lämpö on meitä hellinyt ja moottoriveneilijäkin haluaa tulla suoraan kohti. Eihän sitä kannata väistää. Mutta eiköhän siinä selityksiä tähän tilanteeseen. Niin vaan päästiin Äänekosken satamaan ja sitten ei ole jäljellä enää kuin tavaroiden purkaus. Siinähän sitä onkin tekemistä taas ja kotona sitten tietysti järjestely ja puunaus ja niin edespäin. Ei mitään, kiitos jos oot katsellut ja palataan tulevaisuudessa.